Valitse oikeat läpimurtotavoitteet, niin saat kunnon pelimerkit. Strategian fokusalueille tarvitaan konkreettiset läpimurrot. Fokusalue on kuin peli, joka on voitettava. Kannattaa valita enintään 3 läpimurtotavoitetta. Jos yrityksellä on 4 fokusaluepeliä ja jokaisessa 3 läpimurtoa, on seurattava tusinan läpimurron edistymistä. Se on maksimi. Kokemuksesta tiedämme, että muuten huomio hajaantuu ja johtamisen laatu heikkenee. Yhdessä määritellään jokaisen läpimurron tavoitteet ja aikataulut ja valitaan oikeat henkilöt toteuttamaan strategiaa. Aikataulu on hyvä pitää tiukkana. Tuloksia pitää syntyä vähintään 2 kuukauden välein. Oikeilla läpimurtotavoitteilla voit voittaa pelin.